täysin rinnoin. Isä on kuljetusfirma ja äiti on lääkäri. Ja lähtee. Jätesäkkeen pitäisi olla pumpan vieressä jossain sillä alueella. Pumppanaiset ehkä vois kaikki tietää. Ja hän on Ville Kullas. 83-18. Hyvässä ajassa 83-18, ensimmäinen 0-5. Täytyykö sanoa, että se 12? Nyt on ensimmäinen, joka on tehnyt ensimmäisellä kierroksella 0. Hän on Ville Kullas, Victori M. Luokkaa johtaa 4 virhepisteellä Pekalle Siin 44-0-2 toisena, Jeti Kaivovainen 45-0-5. Eli Ville pitää tehdä 0, jotta hän pääsee johtoon. Jos yksi este tippuu, pitäisi olla nopeampi kuin Veikander Siin, joka tuntuu aika mahdottomalta ratkaisulta. Nopea 0 vie varmasti Veikistä ohi. Ja lähtee. Victoria Ville Kulkas pohjalla 0. 1-0. Pannaanko me nyt se satoihan eilen? 7-0 tulee viimeiselle. Ja 0 Ville Kullas, Victoria. 58-91. 58-91.